Olisin muutamia vuosia sitten keikalla jossakin päin Suomeen, oikein tarkkaan muista missä. Tapasin siellä sellaisen nuoren, oikein erittäin hyvän imitaattorin ja kutsuin hänet silloin tähän ohjelmaan mukaan. Hänen nimensä oli Reijo Salminen, tai on oikeastaan vieläkin. Hän on tällä kertaa täällä mukana taas. Tervetuloa. Joo, terve, terve. Niin ja sen verran voidaan sanoa tässä, että silloin kun Reijo täällä viimeksi oli ja hän imitoi näitä eri lauleja, niin täytyy aina laulun välissä sanoa kuka niin kuin seuraavaksi mukaan laulaa, mutta voin sanoa, että tällä kertaa ei enää tarvitse. Niin, ole hyvä, Reijo. Se oli sen takia, että vedettiin aina henkeä välillä. Jees, nyt jees. Ei vedetä. Renkipojasta vuotimattomasti aloin tietäni käydä eteenpäin. Nyt on ehtinä porttivahiksi asti aivan yllättäin. Avon portteja, painan nappuloita, sanon herroille hyvää päivää vuon. Ketään en tässä mielistellä koeta, työstä palaa kansuan. Katarinan kamarissa valvottiin, ja suvieitä ihania. Kesän keijo terheeniset haaveisiin, oi suloisia unelmia. Sinisilmä tyttöseni katsoi kaihoisasti, katse tunki sydämeni syvyksiin asti. Katarinan kamarissa valvottiin, ja suvieitä ihania. Poika kävi sarkoja peltojen laitaa, ilta oli ihanasti reppallaan. Portti piti pystyssä harmaata aitaa, kun silmänsä iski, että terve vaan. Räystähällä nukkui jo tuulipiiri, ikkuna katsoi vaitia vakavana. Poika oli nuori kuin markkinavarsa ja pojan sydän ihanasti rempallaan. Ja jos kokeiltais toisesta sävelkorkeudesta. Juokse sinä humma, kun tuo taivas on niin tumma, ja taival on pitkänlainen. Eihän se tyttö minun kyytiini tullut, kun olen poika hurjanlainen. Jotta hummani hei, hummani hei, seisahda hummani hei. Niin, sehän oli Lapio Rautatavara ja hän häipyy sinne hummansa kanssa. Jaha, minun nimeni on Eemeli, oikein hyvää iltaa teille kaikille siellä. Minun piti olla täällä oikein valokuvassa, mutta kuvat ovat vielä kehitysmaissa, joten minä en voinut valokuvassa esiintyä, minä esiinnynkin sitten televisiossa. Kun ne laulavat pikkuiset linnutkin, lupa laulaa kai myöskin on Eemelin. Ja on trumpetti sellainen, jotta kansa tuumaili, onko se totta. Se on arvokas taitone kummeksi, oho, sano Eemeli. No niin, herra hymyilee siellä niin kovin nuukan näköisenä. Jaha, minä kuulkaa tunsin kerran erää niin nuukan miehen. Kuulkaa, hän säästi 30 kenkiä ja otti niin pitkiä askelia, että 50 housut repes. Jaha, ja sieltä on tulossa Esa Pakarinen. Hän on luvannut laulaa meille rakkauslaulun. Tervetuloa Esa Pakarinen tänne vai laulamaan rakkauslaulua. Ja tämän laulun nimi on En minä ole mitään. En maakingan ingenting. En minä ole mitään. Vaan pyyvän, sä kuuntelehan. Sinut omisto taho, jos sinut vain itselleen suan. On pihkassa, on pihkassa, on pihkassa. Kukas käski metsään menemään?